Hanna-Kaisa luulee olevansa tulossa haastatteluun juttelemaan oma DNA-sovelluksesta, mutta häntä odottaa yllätys. Hanna-Kaisa ei tiedä, että hänen hyvä kollegansa Marja aikoo yllättää hänet täysin. Olen Hanna-Kaisa Tahvanainen, työskentelen DNA:lla oma DNA-mobiilisovelluksen product ownerina. Oma DNA-sovellus kokoaa asiakkaalle tärkeät asiat yhteen ja on koko ajan menossa mukana asiakkaan kanssa ja hän pystyy hoitamaan oma DNA:n kautta itselleen tärkeitä asioita. Merkityksellisyyden tunnetta mulle tuo mun työssä erityisesti se yhdessä tekeminen ja yhdessä oppiminen ja mä tunnen paljon iloa työssäni siitä, että ja onnistumista siitä, että mä saan auttaa mun tiimiä eteenpäin. Mä näen, miten he innostuu asioista. Mä näen, miten hyvin heillä on vuoropuhelu käynnissä päivittäin, miten he sparrailee ja kannustaa toisiaan vielä parempaan. Se tuottaa mulle hirvittävän paljon iloa. Mulle tuo myös tosi paljon merkityksellisyyttä se, että mä pystyn tekemään suoraan asiakkaalle mun tiimin kanssa ratkaisuja ja se on punainen lanka meidän kaiken kehityksen niin kuin lähtökohdissa. Haastattelu on nyt siis purkissa, mutta meillä on sulle vielä yksi pieni yllätys yhdeltä sun kollegaltasi. No? Eli voit sitten vaan klikkaa tuosta play-nappulaan. Ui! Ei mitään! Moi Maria. No moi Hanttu, ollaanpas tehty yhteistyötä aika monen asian parissa täällä DNA:lla. Kollegana sä ootkin mulle ihan todella tärkeä. Sä luot jokaisessa kohtaamisessa sun ympärille iloa ja lämpöä ja sellaista ihanaa turvallisuuden tunnetta. Ja sen lisäksi sulla on ihan tosi upea taito tuoda ihmisiä yhteen ja saada aika isokin joukko ihmisiä katsomaan ja ponnistelemaan yhdessä samaan suuntaan. Kiitos Hanttu, että olet meille kaikille työkaverina todellinen supervoima ja asiakkaan kokemuksen tinkimätön puolustaja. En kestä oikeesti. Kiitos. Kiitos Maria. Tämä tuntuu kyllä tosi hyvältä. No niin, kohta päästään yllättämään Hanttu ja nähdä, minkälaiset yllätyksen kiljahdukset sieltä pääsee, kun pönähdetään huoneesta sisään. Vähän pakko myöntää kyllä itseäkin jännittää. Mennään. Meillä on sulle vielä toinen pieni yllätys. Mitä? Moi Maria! Ihano, kiitos. Miten on takana? Ihano, Maria on täällä! Mä oon täällä vaan pillittänyt kautta sun videoon. Joo, no mä mietinkin, että mikä reaktio tulee, kun semmonen yllätyskyynel. Tuli. Ois muutakin varmaan tullut. Kyllä, aivan siis just sanoin, että se on ihanaa, kun on ne tietyt arvot itsellä, mitä haluaa työssään tulla tuoda niin kuin esiin, niin se on ihana kuulla, että on onnistunut ja siinä. Näkyy. Niinpä, kyllä, ja nyt ne kyllä todellakin näkyy. Kiitos.